Peace. Lyhyt vasen oikein 3 plus. 260. Lyhyt vasen 3 miinus yli. Jatkaa lyhyt oikein 3.50. Lyhyt oikein 2.30. Hyppy vähän vasemmalle 50. Lyhyt vasen 2 plus. Jatkaa oikein 3.80. Oikein 4.50. Lyhyt vasen 2.80. Hyppy vähän vasemmalle. Hyppää 80. Oikein 4. Jatkaa nypyltä. Vasen 5 yli. 80. Nypyltä lyhyt oikein 2 miinus 50. Vasen 2 miinus. Jatkaa lyhyt oikein 1. Ja vasen 1. Alussa yli. 50. Nyppy. 120. Pikku nyppy oikein 3. Ja nyppy 30. Lyhyt vasen 4. 30 oikein 4. 50. Pitkä vasen 2. 30 ristet vasen 7. 30. Lyhyt vasen 4. 80. Nyppy 150. Lyhyt vasen 2. 100. Risteys oikein 5. Jatkaa. Vasen 1. 150. Lyhyt vasen 1. 80. Nyppy. Lyhyt oikein 3. Ahdas. 100. Vasen 1, pide, 30, lyhyt oikein vasen 2, plus, 100. Lyhyt vasen 1, 120, vasen 4, miinus. Vasen 4, miinus, 30. Lyhyt oikein 3, kivi sisällä. Jatkaa lyhyt vasen 2, 120. Jarru lyhyt oikein vasen 2, 30, ristes oikein 6. 30. Vasen 1. 80. Nypyltä vasen 2 miinus, jatka oikein 2. 400. Vasen 6. 30. Pitkä oikein 1. 100. Nyppy vasen laitta 50 oikein 3 miinus. Jää 50, nypyltä lyhyt oikein 3 miinus, lopussa yli 80. Pitkä vasen 2, 50, lyhyt vasen 4, pidä 50 oikein 6. Pidä, 50 oikein 6. 80. Oikein 2, jatkaa vasen 1, 120, ristes vasen 7. 300. Pitkä oikein 2 miinus. Jatkaa sisästä. Lyhyt vasen 3 plus. Sisästä lyhyt vasen 3 plus. 120. Nypyltä vasen 1. 150. Pitkä oikein 1 yli. Tiputtaa. 120. Pitkä vasen 2 miinus, ylös, 50, nyppy, 50, pikku nyppy, pirun pitkä oikein 2 plus, 200. Pitkä vasen 2 plus, leveä, 120, tohjoo paljon. Pitkä oikein 2 plus, kirraa sillalta vähän. Kirraa sillalta vähän. 100. Pitkä vasen 2 miinus. 80. 2 miinus. 80. Oikein 1. 150. Nyppy keskeltä 50. Merkiltä ristes vasen 6. 50. Vasen 1 yli, 150. Lyhyt oikee 1, 50. Nypyltä, lyhyt vasen 2. Jatkaa.
Nypyltä vasen 1. 50. Oikein 1 ylös. 80. Nyppy vähän vasemmalle. 80. Laatikolta lyhyt vasen 1. 120. Laatikko lyhyt oikein 1. 50. Lyhyt vasen 1. 120. Pitkä nyppy 100. Vasen 1. 120. Lyhyt oikein 1. Jatkaa lyhyt vasen 1. 80. Vasen 2. Miinus aukee. 80. Pitkä oikein 4. Miinus. Kaksiosainen. Kirraa vähän. Kaksiosainen kirraa vähän. 80. Nyppy 80. Lyhyt vasen 1. 120. Oikein 3 yli. 80. Alhaalta vasen 3. Miinus lopussa yli. 50. Nypyltä lyhyt vasen 3. Miinus jatkaa. Oikein 2 maali.